Kuka se siinä kellii, ruttu on siinä, ai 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 ai. Ruttu siinä lattialla nukkuu, ai ai ruttuhani, ruttu siinä nukkuu. Huomenta vaan kaikki. Tuttu siinä röhnöttää. Niin. Tuttu siinä kellii. Sunnuntaita kaikille! Pääsin kennoon jo äsken, vittu mä oon kännissä, ja no en oo kännissä. Kennoa tuli päästyä joo, takaisin. Nyt katsotaan sokerit, tarviiko jo vetää aamupalaa. Onko sokerit ihmiset lalhaalla, lasolla? Joo, eilenkin meni hienosti eilinen päivä. Vettä yrittää vähän tihutella tuolla ulkona. Vettä yrittää tihutella. Ihan kesäinen ilma, siellä on ei tuu vertakaa. Saatana. Joutuu vääntämään kunnolla. Mitäs muuten tämä sanoo? No joo, kyllä perkele, sanotaan, että tämä on normaali arvo. Kohtahan tässä voi aamupalaa melkein ruveta tekemään jotain. Kattokaa, tuliko metallin irtisanomisilmoitus tai joku. Mitäs tämä on syönyt? Katsotaan piruuttaa. Mitä tämä on syönyt, tämä kirjekuori? Tuliko jälkirahastusvaatimus, tuli muuten, jälkirahastusvaatimus, lyödäänkö tonni vetoon, niin tuli jälkirahastusvaatimus varmaan. 5 jäsenmaksun maksamista varten, arvasin, kyllä näitä nyt tulee, vittu kun sanoutuu irti, niin heti tulee niin kuin saatana. Kaikki, joo, nyt täällä on. No nyt on niin kuin mitä on maksamatta, niin. Kyllä, ihan oikein, ei siinä mitään. Taidan jättää nämä maksamatta. Saa nyt nähdä. Eipä näillä mitään kiirettä vittu. Paskaa käteen, saatana. Vitun porvarit siellä porskuttaa perkele. Porvaripaskiaiset. Vieläs toi jääkaappi. Siinä on vitamiinia. Laitetaan koneet täältä käyntiin. Tietokoneet käyntiin. Ihmiset laitetaan täältä. Ai, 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 ai. Sitten muuten tänään tilataan pizzaa ja herkkujen herkkua, vaikka kebappia tilaillaan. Niin kaikkia herkkuja tänään tilaillaan taas, Laslo. Tilailee velaksi. Mitäs töllö päälle? Ai vittu, kun jalat kipeät ihmiset. Teidän tuli vähän kännipäissään venytelty. Huhhuh. Pistetään tuo toinen. Pakko saa vissiin joku leivänpala vasata. Leivänpala tehtävä. Ensi hätää. Mitäs nämä kasvit täällä pärjää? Onko ne vielä märkiä? Siinä on nyt sitä ilolientä. Lannoitetta. Onko ne kuinka kuivannut? On se vielä märkkää. Antaa olla vielä. Liikaa viitti kastella. On se vielä kosteita, siellä on lannotettakin nyt. Pistäisikö vähän?
Annetaan nyt vähän niille vettä. Ihan vähän. Tuon verran vaan. Menee tuota lannotetta tosta keskeltä. Ei tässä taas ihmiset kummempaa. Laslo toivottaa teille kaikille helvetin hyvää sunnuntaipäivää ja aamupäivää ja ihan mitä vaan. Vettä yritti vähän tiutella, mutta silmä siitä näköjään selkiää. Se on kesä nyt ja lämmin aalto tulee sieltä. Mutta näihin kuviin taas, ei tässä tän kummempaa. Se on moro.